Istumalakkoa 15 minuuttia. Sama 15 minuuttia on se aika, jonka tätä hallitus meinaa, että pitäisi työntekijöiden jaksaa olla pidempään duunissa. Me sanotaan, ei käy. Ja katsotaan, mitä tapahtuu, kun pysäytetään Helsinki 15 minuutiksi. Kiitos, että olette messissä. Me jatketaan musasoittoa kyllä. Saa hengailla ihan iisisti. Sitä me halutaan. Että se on vittu mun 15 minuuttia, mä hengailen sen just niin kuin mä haluan. Todellisuus. Ja todellisuutta tulee kentäpallo. Vai on syvemmälle eikä pääkallo varjo. Korjan satto vaikka iso peli katto lähempään.
Hey, that's it.
Eiköhän, ja toivottavasti se on nyt käynyt selväksi.